Hyvää huomenta, se on Markus tässä, terve. Ollaan Johannan kanssa Japanissa pyöräilemässä ja meinas tulla jännät paikat tänään. Oltiin tuossa äsken aamupalalla ja Johanna Ryökäle meni sitten lukemaan laittoi tuonne Google Mapsiin meidän seuraavan kohteen, kun oli utelias, että minkälainen reitti on. Ja siellähän kävi ilmi, että siellähän on tie poikki. Ja alkoi vähän jännittää, koska toinen vaihtoehto olisi ollut semmoinen noin 100 kilometriä ja sitten mä katselin, että siinä oli 2000 metriä nousua. Ei tuntunut houkuttelevalta, oltiin pohtia, että mihinkä mennään, mutta sitten kävin tuolta Respasta kyselemässä ja sieltä löytyi sitten semmoinen kuponki, missä sitten kerrottiin, että siellä on tietyöt menossa ja päällystystöitä. Eli autolla ei saa mennä, mutta pyörällä saa. Eli nyt meidän reitti säilyi entisellään ja tässä ei hätiä mitiä. Lähdetäänkö me tänne päin? Eikö me tänne päin lähde? Joo, lähdetään vasemmalle. Joo. Arigatou gozaimasu. Arigatou. Bye bye. Ei, nyt on vähän pilvessä. Joo, nyt on vähän pilvisempi keli. Olipa ihana paikka. Oli hyvänen aika. Oli kyllä aivan loistava. Oli. Vielä kun muistais nimen, mutta se nyt on, täällä se on. Ei Tenkavassa, mutta toisessa paikassa. Ai nyt mulla on reppu liian ylhäällä, se painaa tonne niskaan alemmaksi. Noin. Pitäisikö siitä automaatista ottaa jo jotain? Mitä? Pitäisikö tästä automaatista ottaa jo jotain? Mulla on 2 pulloa. Sulla on 2 pulloa, no niin, otetaan Tenkavassa sitten vasta. Haluatko siihen 1 pullon? Mulla on tässä pojapullo. Ja sitten mulla on vettä vielä tuolla puolella. Joo, okei. Hoi, kyllä oli vaan kiva. Tuolla olisi voinut olla pidempääkin. Mutta Nyt mie nautin maisemista. Eilen mie en oikein kyennyt siitä. Oli vain selviytynyt. eilen oli kyllä aika kuuma olo. Oli. Se teki kyllä niin kutaa se Onseniin pääseminen. Kyllä. Ja sitten, harvoin on tuntunut niin hyvältä kylpy. Ja sitten se, että kun mie hinkkasin sillä pyyhkeellä itteni puhtaaksi, niin sitten tuntuu, että vaikka mie kuinka pesen naamaakin, niin aina maistuu semmonen suolainen. Joo. Mutta se oli kyllä se Onsenin vesikin oli jotakin tosi niinku pehmeää. Joo. Se oli selkeästikin. Varmasti nyt nuoreni ainakin 10. Kyllä. Ihmettelen, jos vielä on nivelrikkoa olemassa. No niin, nyt sit riittää alamäkeä jonkun matkaa. Oho, tää vähän jarrutella, ettei mene ylinopeutta. Mikäpä tässä olisi mennessä, jos koko matka olisi tämmöstä. Mut kohta ei oo. Kohta on samanlaista nousua, mutta aika paljon pidempi nousu. Taitaa olla 15 kilometriä ylämäkeä. Mutta mennään se sitten vähän kerrassa osissa. Tuossa pitää vaan nyt tuossa Tenkavassa, niin sitten tuossa lähikylässä, niin käydään ostamassa juotavaa. Onneksi automaatteja on aina, että juotavaa saa aina sieltä, että sinne ei mennään ihan heti ole. Taitaa olla noin 3-40 kilometrin päässä sitten lähin kaffila. Itse asiassa se taisi olla semmonen sushi-paikka se, mikä on silloin. Olikohan se nyt, kun enpä katsonut. Muistelen, että se saattaisi olla semmonen astetta parempi sushi. Siis on semmonen sushi-tehdas siinä, jossa ne sitten
tämmöstä niin kuin parempaa markettisushia tekevät, niin miten siinä saa sitten tuoreeltaan syödä siinä heidän kaffilassa niitä, niin pitäisi olla kauniita ja maistuvia. Mut muistelen, että se olisi tämän reitin varrelle. Tai sitten se on huomenna. Mutta se ei nyt selviää. Se selviää. Mä luulen, että se oli tänään. Tämän päivän aamupalalla oli kyllä liikaa tofua. Oli kyllä tosi kaunis ja sillai. Mutta kyllä mä nyt sitten, mä ensin ihmettin sitä riisin määrää, mikä siellä lähti pöytään, mutta kyllä mä sitten ymmärsin, että jos ei tofusta tykkää ja kananmunasta, niin sitten niin saa aika paljon siellä riisiä. Kala oli onneksi todella hyvää, mutta se oli niinku, joka ruokaan oli työnnetty sitä tofua, että se oli vähän semmonen, tai kun ei se maistukin millekään ja koostumus ikävä, niin se oli niinku se probleema siinä. Oi kun on kauniin näköinen pätkä tässäkin. Kyllä, sitä ei tajunnutkaan, miten kaunis se täällä on, kun eilen tuli. Eilen oli vähän semmonen niinku lievästi väsynyt tässä vaiheessa. Tuntui meinaa reisissä. Aamullakin oli toi kyykkyyn meno, teki vielä vähän silleen. Otti vähän koville. Noin, sit mä ootan Johannaa tässä näin, niin se saa laittaa valot päälle, kun menee tonne tunneliin. Mulla ei ole valoja. Laita valot päälle. Laita valot päälle, niin tunneli, niin näymme. Valtavan kaunista oli tuossa, kun Eikö ollut, kun se tuli siitä? Kaartu ne puut ja sitten Kyllä. ne on hirveän korkeat. Joo, on upean näköistä. Musta tuntuu, että me ollaan vasta nyt niin nauttimaan tästä reissusta. Mä olen niin rassannut ensin sitä eilistä päivää, että Joo. enkä syyttä ilmeisesti. Joku heiluttelee. 1824. Ignore me, sell it for 1824. Don't be scared, that tree's got your hair. Hands off of the wheel, let go. Hands off of the wheel, let go. Time is limitless. You are endless. Above us, below. Let go. Melko turhaan autoa odottelin ohistettavaksi, mutta tälleen alamäkeen niin ei ole kauheasti eroa vauhdissa, mutta ylämäkeen toki sitten on. Niin, tämähän tulee kyllä kauhean paljon nopeammin alas kuin mitä meni ylös tää mäki. Tää tuntui silleen niin kuin vähän pitkältä. Silloin taisin itse asiassa vähänlaisesti kuvata, kun oli noin akut noin kuin kamerapuolista loppuu aika lailla, mutta ei se mitään. Se oli ehkä, en tiedä onko se sellainen kärsimyksen katsominen, mutta tietysti onhan se viihdettä. Onhan se viihdettä. Sitten taas tää tämmönen nautinto, niin ei tää nyt niin kivaa ole. No oli tätä vielä hetken matkaa näköjään. Mites mulla toi? Sitten tullaan tänne. No ei vielä tultu kylälle. Vielä on hetki matkaa. Se näissä on näissä alamäissä aina, että sitten kun on tämmönen alamäki, niin ja tullaan tämmöiseen laaksoon, missä joka puolella vuoret, niin tietää mitä on sen jälkeen luvassa. Ja sitten on niinku, sitten on ylämäki. Mites meillä nyt tää meidän kauppatilanne? Just mentiin ohi. Tuolla on kahvila. No niin. Siinä on sitten joo. Kyllä.
Ai minne? Tänne. Sinne. Sinne. Mitä? Se oli yllättävän pitkä. Se ei tuntunut ollenkaan noin pitkältä ylös mennessä. Ei. Ja sitten se, että ei siinä kyllä ollut meille ylämäkeä. Kyllä se oli kaikki niin kuin alamäkeä. Oli siinä se pikkunippylä Oli siellä. se pieni nyppylä. Niin. Mutta kun mä olin niin mielestäni aivan niin näytti, että tietenkin se on Sitten kun loiventunut vähän, niin se on sitten silleen niin kuin, näyttänyt ylämäältä. Eikö sinne pääse mitään muuta kautta? Niin hei, sit jos tuntuu silleen, että alkaa mennä niinku jarrukahvat niinku pohjaan, tai niin. ei oikein jarrut pidä, Niin, sano. Niitä Joo. saa säädettyä. okei. Okay. Nehän ei sitten, me jatketaan Kamikitajamasta vielä sitten eteenpäin. Ei kyllä. Aika lämmin tässä. On tässä aika lämmin, joo. Distance 6,0 kilometriä, duration 21 minutes and... No niin, nyt alkoi löytymään. Tai hetken matkan päässä löytyy sitten kahvila, niin pysähdytään siinä, saa varmaan ostettua jotain juotavaakin matkaankin. Voi kun on suloinen tämmönen valtatie. On aika upea. Ei se ihme, että tommosen päällystetyön takia me laitetaan kiinni tie, jos on näin kapone. Oi kun on upean näköistä tuolla. Oi oi oi. On hieno paikka. Katsotaan saaks täällä lennättää droneja. Oi vitsi. Katsokko tuolla niinku vaaleammat vihreät nuo? Siellä on niinku havupuuta ja lehtipuuta ja... Suomalainen se tykkää tästä mettästä. Kyllä. Ja tuostakinhan sen näkee, että tuossa on niinku havupuuta ja sitten tämä on joku mikä lie paju. Joo. Ja takaisin päin. Kahvila, joka näkyi Google Mapsissa, niin ei ollut olemassa. Eli nyt meillä on sen verran kova mäki noustavana tuolla, että päätetään, että ajetaan takaisin Tenkavaan ja haetaan sieltä juotavaa. Muuten me näännytään janoon, koska taas on lämmin päivä, mahdollisesti jopa lämpimämpää tänään kuin eilen, jos se voi mahdollista on. Samaa polkua uudelleen. No, onhan tämä kahteenkin suuntaan hieno metsä. Siinä on ainakin jotain. Montas sä olet ottanut? 2. Mulla on jo 4 täällä. Hei Antto, mihin sä oot tänne 1000 jänin setelin? Nyt lyö sulle kolikon takaisin. Niin. Aita on kyllä niin vähän näitä kolikkoja, ettei tämä kyllä... Sä oot saanut varmaan 500 sen. Mitä? Sä oot saanut varmaan 500 kolikon. Onko siellä 500 kolikkoja? On. Niin onkin, joo. Mä otin 5 pulloa. Tää on vielä touko, niin sanoo pikkukolikko pois.
On vielä jalat vähän semmoiset väsyneen oloiset eilisistä. Oh. Voi tulla tänäänkin vähän tiukkoja paikkoja. Mä luulen, että tänäänkin kävellään. Oli siellä muutama semmonen lyhyt, tosi jyrkkä. Joo. Mutta oli onneksi lyhyitä, että sit siellä on nytten tää mikä tästä nyt alkaa, niin ei pitäisi olla kauhean jyrkkä, mutta tää on pitkä. Joo, ja tässä on myös tunneli. Joo, se on siellä päällä. Sitten kun päästään tunneliin, sit on alamäkeä. Jaha, no niin. Komean näköistä on kivikkoa siellä. On jännä, kun nämä pyhäköt on aina rakennettu jonnekin tonne vuoren rinteeseen. Jaa. Hienoja tämmöiset rehevät vuoret. Sä on tottunut tuolla pohjoisessa ja Norjassa siihen, että siellä ei paljon mikään kasvaa. 17 sekuntia. Ootas vähän, minä laitan ton. Tuossa on levike, pysähdytään siinä. Aha, mitä kiviä. Siinä on aika kirkastetis. Oh. Nyt aamulla kuvia kaloista, niin no mikä sen näkyy, kun ne ilmassa olisi, kun vesi on niin kirkas, ettei erot näy ollenkaan. – 12 kilometriä on sinne huipulle. 12. Joo. Huhhuh. Se on aika paljon. Oh. Tää varmaan pitää taukoja väliin. Pitää taukoja. Ja siinä. Saattaa olla, ettei hirveästi ole sitä liikennettä muuten täälläkään. No niin, tässä on nyt, joo. Tämän jälkeen tuskin ihan hirveetä. Tähän siinä oli jotakin maksuja. Ja ne oli varmaan... Aika vähissä on vesi nyt. Joskus siellä on aika paljon enemmän. Se voi olla komean näköinen joki silloin, kun tuolta tulee kunnolla vettä. Tää näyttää olevan tämmöistä loivaa nousua niin kuin suurin osa tästä matkasta. Ei tässä ole mitään ongelmaa. Sitten siellä on muutama semmonen jyrkkä. On kyllä aika hieno tie. On. Olisi ollut harmi, jos ei olisi tätä päästä. No kyllä. Ja sitten niin tää nousu on niin kuin aika pitkälle tämmöistä, mitä tässä nyt on ollut. Niinkö? Joo, sit on tuolla sitten ihan Niinkö siinä tämä just menee ennen, tätä joen? joo, just ennen huippua, niin On sitten jyrkempi hetki matkaa, mutta siis suurin osa tästä näin noususta niin on tuommoista loivaa nousua. Joo. Ei haittaa yhtään. Vähän inhimillisempää. Joo. Oi, kyllä on kauniin näköistä tietä. Ja... Oh. Sitten tämä äänimaailmakin on tämmöinen rauhoittava. On. Vähän erilainen kuin eilen. Niihin tunneleihin esimerkiksi. Joo, se kyllä. 3 kilsan tunnelikin, niin huhhuh. Mutta ei noitten autoilijoiden kanssa kyllä tarvitse pelätä yhtään. Ei. Jos mä laitan kypäränkin, jatka vaan, mä tuun perässä. Joo, tää seuraa aika pitkästi tätä jokiuomaa, jotenka jos ei joessa ole kovin jyrkkiä kohtia, niin sitten tää on tämmöistä inhimillistä nousua. Valtavan kaunis paikka. Onkohan tuo kylmää? En tiedä. Vai onko toi lämmin? Sitä mä mietin, kun olisipa eilen ollut tämmönen joki, niin vähän koitais käyty uimassa. Vähänkö? Ei kai toi nyt kauhean kylmää voi olla, kun eihän tuolla lunta ole tuolla päällä. No Näkyykö niin, se sitten suoraan? vasemmalle. Niin tuo onkin suljettu. Joo. Eikä tuolla ollutkaanko? Pääsisikö tuohon rantaan? Tuohon ei pääse tuohon rantaan mitenkään.
Kävis testaamassa jossakin vaiheessa. Joo, katsotaan jos tulisi joku Jos paikka. tulee semmonen paikka, niin Joo. Nää on hauskoja kun nää on näitä aitoja, kun tekee työmaa-aitoja, niin nää on tämmöisiä elukoita. joo. Jossain on niinku porot. Joo. Ihan nytkö lähdetään? Jaha, nyt tulee jyrkempää. Onko täällä mitään petoeläimiä? Mitä sanoit? Onko petoeläimiä? Petoeläimiä? Lumileopardeja tai... Mä luulen, että tässä osassa Japania niin ei oo. Pohjoisessa on karhuja, Ja niin on. mutta silloin viimeksi me nähtiin apinoita ja villisika. Tai villisikoja. Mutta ne nyt ei ehkä ole semmoisia siinä mielessä petoeläimiä. Ja mä en tiedä, onko täällä susia kanssa. En ole varma. Mikä se on? Mä olin siellä Portugalissa. Mä olin aina kaikkein onnellisimmillani tämmöisessä pätkässä. Mm. Ja sit kun tuli semmoisia katuja ja ihmisiä, niin ei se ollut niin kivaa. Kyllä. Sen takia minä halusin tänne vuoristoon. Varjopuolena on aina ne välillä vähän jyrkähköt nousut. Kyllä. Mulla on kyllä semmoinen epäilys, että ei nämä paikalliset tätä välitä, vaikka tämä onkin suljettu tämä tie. Niin, näyttää vähän siltä, että Että kyllä täällä silti... ne ei ole lukenut Googlea. Ei. Mutta se tietysti saattaa olla, että se on sinne tietyöllä. Että se on sit poikki vaan sieltä jostakin kohtaa. Että Niin. jos sitä joku tulee tietyön tältä puolen, niin... Koska tämä näyttää siltä, että tässä ei kyllä päällystystyötä ole vielä meneillään eikä tehty. Oi. Kauniita metsäpätkiä täällä. Oh. Täälläkin tuo aluskasvillisuus on kyllä todella niukka. Joo. Mietipä, että kyllä joskus täytyy olla paljon vettä tuossa joessa, kun se on tuommoista... Näkee, että kiveä on siirtynyt. Joo. Että sitä on niinku sitten, kun sitä on, niin sit sitä on paljon. Joo, jonkun mökki. Joo. Ai vitsi. Otetaan tosta. Siellä on kalassa, Otetaan kato. kuva. Siellä on joku kalassa, joo. Täällä se Vesa onkin. Siellä on jollakin mökki siellä kalassa. Hieno paikka, hieno paikka. Tuo piste on tuolla kalasta ja mä nyt jaksan vaihtaa tötteröä isompaa. Sillä on siellä puusavotta pihalla ja On. siinä nurtsiakin. Se on muuten harvinaista, että täällä on nurmikkoa. Ei ole kyllä Onko häävi se nurmikko. tuommoista sammalta? Sammalta, joo. Joo. Joo, kyllä se vaan jonkun mökki on. Ei näytä miltään tämmöiseltä Ettei tämä ole turistirysältä. On kaikenlaista rojua pihaa täynnä. Resortti. Joo. Op, auto tulee. Auto tulee. Tuossa oli sipulia. Mitä? Sipulia kasvo tuossa. Tipuja. Sipulia. Sipulia. Jaa. Olis voinut ottaa sipulinvarsia. Joo, nää on kovia viljelemään. Aina on kasvimaa, jos vain on maata. Tää on tämmönen mukava, kun vähän kerrassaan hivuttautuu ylöspäin, niin silloin tällöin joku semmonen vähän jyrkempi pätkä, niin se on niinku paljon kivempi kuin semmonen pitkä, hyvin jyrkkä pätkä. Minkälaisia tuli eilen koettua. Siellä on kyllä hieno joki. On vain komean näköinen toi. Oh. Ihan sininen. Tekis niin mieli käydä tuolla kahlailemassa.
Tästä ei ainakaan alas. Tästä ei oikein kannata lähteä alas. Todella kirkas vesi. Kauniin väliseksi vetää sitten noi kalliot. Ja... on kyllä. Pitää jatkossakin piirtää tämmösiä ylämäkireittejä, niin sit sä maltat oottaa, kun mä kuvaan. Joo, eilen mä ajattelin ihan samaa. Että kyllä niin ollenkaan ei nyt niin haittaa niin paljon kuin... Tämä oli kyllä niin kaunis, kun tuossa on niin tuommoinen meripihkan värinen tuo kivi. Kyllä. Sininen aivan vesi. uskomattomat värit. Oh. Mukava tämmönen pitkä nousu, kun ei melkein huomaakaan, että nousee. Sitten kun päästään ylös, niin huomataan varmasti pitkä alamäki. Meillähän on tässä sitten todella pitkä alamäki verrattuna tähän nousuun nähden, että onkohan siellä 20 kilsaa sitten varmaan sitä alamäkeä, että se on sitten mukavaa luiruttelua. Toki varmaan joku pieni ylämäen tynkäre siinä on, mutta pääasiassa vajutaan sitten alas tuolta ja pitkään, kun noustaan tonne Rapiaan kilometriin ensin. Ei ole vaan meillä tämmösiä mäkiä siitä lähe Häkäsjoen rannasta. Vähän on tommoset jyrkemmät Katsotaan, täällä. jos jostain pääsis tuonne alas. Mitä? Katsotaan, jos jostain pääsee tuonne alas. Joo, Täällä on katsotaan. taas jonkun auto. Oikealle käännytään tästä. Aha. Onpa kaunis silta. Oi, onpa hieno. Onpa hieno paikka. Täytyy ottaa toi drone. Olisiko tuosta päässyt alas? Katsotaan. Tuosta vähän. Saatais siitä Tuokempaa. päästä. Onko viileää? Ihan vilposta oli. Ei kylmää kuitenkaan. Kyllä, jos haluat mennä uimaan, niin minä voin kuvata sinua. En mä mene uimaan. Kyllä sitä ihminen vaan jaksaa katsella virtaavaa vettä. Sitähän sitä nukkuvaa lasta, virtaavaa vettä ja palavaa Tulta. tulta. Joo. Ja auto tulee. Nyt kyllä kovasti paljon mietityttä, että missä kohtaa se on se tietyö, joka takia on tähän suljettu mukaan koko tie, kun autoja tulee koko aika. Nyt on niinku 3,5 kilometrin tai 3,4 kilometrin tai jyrkin pätkä. Nyt tässä sitten. Okei. Okay. Sitten sen jälkeen ei ole kuin teoriassa kuin alamäkiä, tietysti jotakin yksittäisiä nyppylöitä, Joo. mutta joo, viime Japanin pyöräilyretkellä tuntui siltä, että palveluita on joka puolella aina ja koko aikan. Nyt niitä ei ole ihan yhtä tiuhassa. Mä oon täällä vähän harvemmin asutulla kulmakunnalla. Eikä ole pyöräkorjaamoja joka kulman takana, mutta toivottavasti pyörät säilyy ehinä. Joko tää on loivempaa kuin eilen, tai sitten eilen oli vaan niin siitä kuumuudesta uupunut. On tämä loivempaa. Mutta on se kuumuuskin kyllä teki. Kyllä se teki, koska se vei niin. Se vei niin hapoille. Kyllä. Ja sitten tuli Ja se oli, ei saanut sykettä laskemaan millään. Joo.
Ja olihan siinä tietenkin se 30 kilometriä alla. Oli. Vaikka olikin kevyyttä, niin... Niin, vaikkakin oli kevyyttä, niin silti. Mut sekin tuli se, kun mäkin ajan sen 30 käytännössä melkein ilman avustusta kokonaan, niin... No sama. Niin kyllä se sitten jotakin vaikuttaa sekin. Joo. Jaha. Täällä on joku vaellusreitti ilmeisesti. Tai joku, että oli maksettu pysäköinti tuolla. Jos ei tietäisi, että tuolla on tommonen retkeilyreitti ja sen pysäköinti, niin ihmettelisi sitä, minkä ihmeen takia täällä on se pysäköintikieltoa täällä kesken matkaa vuoren rinteessä, mutta siitä se johtuu. Jaha, se on suljettu nyt tää pysäköinti tässä. Ei ole vaeltajia. Tosta se alkaa ilmeisesti se tunneli, mutta mä käyn ottaa, että tuossa oli kuvaa tuosta vesiputouksesta. Joo. Voi, nyt loppuu Ylämäen. Jos se jotain ihan pientä olisi kuitenkin. Harmittaako se? No en tiedä. Ennen mä en tykännyt yhtään Ylämäistä, mutta kyllä nykyisin mä oon alkanut tykkäämään. Minä tykkäsin sillä omalla pyörällä, mutta nyt tämä oli semmoinen sopiva. Että tämä ei ollut yhtään niinku pahaa ja varsinkin piti noita taukoja. Niin... Onpas pimeää. Onpa viileä tunneli. Oh, ja pimeä. Ja pimiä. Meillähän on vain Johannan pyörässä etuvalo. Molemmissa on onneksi takavalot, niin sen takia Johanna meni aina edellä. Nyt sitten on päivän nousut noustu. Sitten alamäkiä jäljellä. No heti alkoi Ylämäellä. 9,6 kilometrin päästä on käännös. Oi. No, töyssystä. Ei voi kauheita vauhteja ottaa. Aika hyvät. Aikamoiset mäet on. No siinä oli näkymää jo sit vähän. Näkeekö tosta? Saa sitten kuvan otettua. Aika korkealla ollaan. Mene vain. Saan kyllä kiinni. Oi, kun on hieno paikka. Mä en pääse täältä mihinkään, kun täällä on näitä. Pitää jatkuvasti pysähtyä. On kyllä kaunista. Tässä se ei Tätä ei voi liikunnaksi sanoa kyllä tämmöstä, kun saa tälleen körrötellä alamäkeä. Hyvä, kun täällä on nämä peilit, niin näkee, että on joku tulossa. Mehän Johannakin mennyt aika kovaa, kun en ole saanut vielä kiinni. Tämä matka niin kuin taittuu vähän eri tavalla tähän alamäkeen kuin tuohon ylämäkeen. Siellä se menee se Johanna. Sitten pitäis mennä täällä. Onko meillä nyt se tietyö, mitä ollaan niin kuin odoteltu koko reissun ajan? Niin taitaa olla.
Täällä se on se tietyö. No. Nyt se vaan. Niin ne tekee näitä tämmösiä, ettei kivet kulke niin verkkoja ilmeisesti sitten. Oli, siinä oli kyllä monta katselemassa. En tiedä, tekikö kukaan. Pitäisi tietysti hyvin suunnitella, että täällähän on siis lähes täystyöllisyys, on täällä 2% suurin piirtein työttömyysprosentti. Mutta kyllä tuolla huomaakin, että on kyllä semmosia työpaikkojakin, että täällä on vaan aina nää ritilöitä vähän väliä, niin pitää aina vähän varoa, ettei niihin tule ihan kauhealla vauhdilla. Että ei hajoa fillari. Tuolta mennään noin. Nyt on vähän tämmönen asfaltti, ei ihan niin tasainen. No niin, siinä on taas uutta sitten. 737 for 1824. Ignore me selling for 1824. Alkaa ilma lämpenemään, tässä tullaan alaspäin. Joo. Täällä sen verran oltiin korkealla, että tuntui, että mukavan viileitä oli siellä ylhäällä. Nyt alkaa selkeästi tulla tämmönen tunne, että alkaa taas tuntumaan kesältä. Hanna. Hello. 28,8. Me ollaan nyt niin kuin 200 metrin päästä ollaan puolessa välissä. Tai teoreettisessa puolessa välissä, kun tää kuitenkin tulee joku lisäharha vielä, niin ei se ole vielä puoliväli. Nyt mulla alkaa kyllä. Sillä sipsillä ei pysynyt nyt niinku kauheasti nälkä pois. Mutta sinne ei onneksi kauhean pitkä matka enää sinne ole. On sinne nyt joku 10-20, mutta tonne. Joo, siinä oli 5 kilometriä. Joku oli 5 kilometrin päässä aika lähellä. Akun vaihda vaan, mene vain ohi. Mistä uskoisi, että sitä on näin paljon noustu. Mutta tänäänhän siis oli siis silleen, että tänään me ei olla noustu yhtä paljon kuin mitä nyt lasketaan, koska me noustiin eilen valmiiksi. Niin nyt sitten lasketaan selvästi enemmän ja sitten me huomenna lasketaan vielä lisää. Että eihän toi rapia kilometri nyt mikään valtava korkea saavutus ole, mutta onhan se korkeammalla kuin missä me ollaan oltu. Konnichiwa. 午後3時まで厨房じゃないです。すみません。はい。はい。 3時まで待ってください。わかるかな。 Sitten pidetäänpä tauko. Se oli varmaan 30 minuuttia. Sinne lähti pojat kuule hommiin. Ei kai sitä noin pienessä mäessä tarvitse turvavaljaita. Se on kyllä jännä, kun ne on muuten täällä niin kaikki turvallisuuden perään, mutta työturvallisuus ei nyt sitten oo. Ne meni ne nuoret pojat vähän nopeammin. Vai lähtikö ne metsätöihin? Se kyllä meni. Niin ne meneekin. Jatkoivat tuosta kyllä selkeästi ohi tonne jonnekin. Että ei jäänyt. Ne oli varmaan metsätöihin menossa. Kyllä. Mutta kyllä se on vaan niinku, kun miettii, että miten sitä puut tuodaan tänne ja on siinä niinku vähän enempi projektia kuin meillä. Et ei ole vaan, että lykätäänpä metsäautotie tuohon. Ja Vähän helppo kaataa, kun nehän virraa alaspäin kaikki. kyllä.
Juu. Aivot ei äsken halunnut ymmärtää, mitä tuo mies sanoi. Nyt kun tässä ollaan odoteltu jo jonnin aikaa, niin sitten ne alkaa pikkuhiljaa ymmärtämään. Se ihan oikeasti sanoi, että kolmelta aukeaa vasta tämä tie. Ja tässä on vielä vajaa tunti odoteltavaa. Että se oli silloin jonkun verran yli 1, kun tultiin siihen, että tässä nyt menee hetken aikaa ennen kuin päästään, mutta onpahan alamäkeä sitten. Harmillista, kun tässä ei ole vaan oikein mitään nähtävyyksiä, kun noi metsätyöläisetkin jo kiipesi tosta ylös. Toi on kärpänenhän toi on. Kärpänen se on. Kukkakärpänen, se luulee, kun sulla on punainen paita, että Nyt löytyi kukka. Nyt löytyi iso kukka. Siihen tulee se kyltti, missä kerrotaan, että milloin ne tekee töitä ja sitten siinä välillä on tauot, milloin sitä pääsee sitten ohitte. Niin. Kato. Pikataan. Sitten. Ja nyt päästään ajamaan graveliä. Tietyömaan graveliä. Tuppoon sölystä. Tää nähdä, minkälainen työmaa on kyseessä. Stop. Hei, että kun kolisee. Noin. On aika hienoa pätkää täällä. Nyt alkaa tuottaa tämmöstä isompaa puuta tuohon tänne alemmaksi. On kyllä kaunista. Oliko se nyt oikeesti tommosen työmaan takia niinku poikki toi? Ali. Ei, pakko täällä on isompi olla, toi tuntuu aivan älyttömältä. Niin on hieno putous. Oho, olen tehnyt tommoset... Niin. Katsotaan. Sieltä näkyy tehneet tommoset niinku artificial keinoputoukset. On niinku aivan. Et on hauskan näköisiä tuolla ylempänä, kun katsoo, kun noi mäntymetsät. Onko ne istutettu vai onko se maa sitten jotenkin jossakin kohtaa erilaista? Kun se oli niinku, ne on semmosena niinku ryppäinä. Ja sitten niinku kaiken geometrisen mallisena melkein. Niin on. Minäkin katoin, että vaikka oli semmosia lohkoja. Joo, kyllä. Ja sitten niitä ympäröisi noi lehtipuut. Joo. Onpa vain mahtavan näköinen paikka. Uskomaton. Siihen kuoppaan ajoin. Olis vähän toisenlainen rasti ajaa täältä niin kuin toiseen suuntaan. Olis. Minä just mietin, että aika hirveä. Tässä niinku huomaa, että paljonko sitä eilen loppujen lopuksi tuli sitä nousua. Niin. Kun vertaat minkälainen tuo tämän päivän nousu, niin ei ollut mikään ihmeellinen. Ei, ja se oli niin loivaa, että... Joo. Se oli kyllä todella hyvä reitti. Kyllä. Tälle päivälle.
Aivan mahtava. Aivan mahtava polku on. Ja tämmösiä alamäkiä saa koskaan laskea missään. Tämmöisissä maisemissa. Oi että. Joo, vielä tosiaan jatkuu. Tässä on nyt niinku 13 kilometriä tultu alamäkeä ja niin se vain jatkuu alamäki, ettei se tästä mihinkään ole vielä kadonnut. On vain. Tämä on mukavaa tämä. Mutta kyllä me tonne eteen poljettukin kyllä siinä sinne, että ylös kun meni, niin sitten pääsee tulemaan alas. Mutta tää mikä on kiva, niin tää tulee näin hyvää tietä alas. Eikä mikään sellainen kinttupolku, mitä on hankala tämmöisellä ajella. Se on paljon töyssyä. Mutta kunnon tietä, niin saa tulla tälleen niinku rauhassa. Saa olla vauhtia, ei ole sillä lailla ongelma. Eikä niin jyrkkää, että tulee liian kova vauhti. Niin, tämähän oli nyt sitten tämä paikka, minkä nyt meinataan mennä pysähtyä, niin tämähän on se, missä tehtiin sitä vähän parempaa sussia. Niinkö? Joo. No niin. Eli Ai tämä oli se, mikä tää oli se... sussitehtaan myymälä, missä ne niin tekevät tonne marketteihin semmoista hienompaa. Just. No niin katsotaan nyt, toivottavasti se nyt on sen väärti kuin mitä sitä vouhotettu. Mutta ei yhtään haittaa, että se osuu, alkaa vielä olla vähän nälkä. Jaa. 6,7 kilometriä. Sinne. Täällä on joku tietyö kanssa. Tän takia ei ole nyt sentään 3 tunnin jonotusta. Arigato. Arigato. Jaha, nythän täällä mulla ei ole valoja nyt. Ei mulla ole mitään. Laitetaan valoja päälle, kun tunnilja on. Ja. Eiks me Meille. se oli lyhyt. Ei ollut pitkä. Kyllä vain riittää alamäkeä. Taas upea kohta. Joo. Niin on. Nämä jokavarret on niinku komeita seutuja täällä vuoristossa. Oho. Nyt täytyy laittaa sillalle parkki. Aha. Hurja. On aikamoinen. Oli kyllä aika mahtava ollut tää tämän päivän reitti. Vaikka olen itse valinnut. Kyllä. Voitti kyllä eilisen menneen tulle. Kyllä. Ei siellä ollut oikein maisemiakaan, tai sitten mä olin niin No oli siellä, mutta ei ollut ihan ei yhtä komeita ei ollut kyllä. Ei näin niinku jylhiä. Joo. Mutta tuo vastatuuli, minkä takia se ei niinku meinaa luiruta tonne alas, joku polke. Ajattelin ensin, että sitä menee vaan niin kovaa tossa, että se sen takia tuntuu toi tuuli kovalta, mutta täältä tuulee tuolta alhaalta ylöspäin aika napakkaa. Tuossa olisi kauppa. Joo, mutta ei meidän kyllä tarvitse käydä, kun kello on vasta 23:03 ja meillä on 15 kilometriä jäljellä. Mutta eikö me mennä nyt syömään? Mennään. Jaa. Mutta siis silleen, että me voidaan käydä kaupassa siellä. Joo. Ja katsotaan nyt vielä sit sekin, että mä aloin miettimään tossa toi sushipaikka, että kyllähän ton nyt on 15 kilometriä, ei se nyt siinä ehdi menemään pilalle. Niin, jos sieltäkin ottaa. Jos ostais siitä evääksi. Joo. Evääksi sitten, että olisi ilta kautta aamupalaa. Joo. Ja näyttihän tuossa kahvilasta saavan sielläkin. Joo, kyllä.
jotain? Joo, siinä on kahvila siinä, missä me on. Niin, eikö siinä ollut kauppa siinä? Siinä oli kauppa siinä lähellä. Joo. Niin kova vastatuuli, ettei mennä alamäkeenkään. Joo, niin on. Toivottavasti se muuttuu tossa. Jos olisi myötätuuleksi vaihtuisi, kun lähdetään verin suuntaan, niin... No niin, nyt se pitäisi olla jossain tässä lähellä. Onhan se tämä? On, se on tämä. Joo. Mahtuu. Laitetaan mahtumaan. Motivaatio on kohdilla. Mulle siis, en osaa sanoa. Niin, otetaanko tommonen? Ja tässä semmonen, minkälaisen haluat. Joo. Kore. これ Ja. はいあ一つ Hitotsu. はいありがとうございますはいピザとサンド一つね Siinä näyttää olevan monenlaista. Joo. Futatsu. Futatsu. Hai. Tuo futatsu. 二つは Hai. いそれと Tehdään silleen, että syödään tuossa tommoset pikkuset Joo. ja otetaan toiset mukaan. Joo. Olisi aika hienoa vielä näitä, kun tuommoinen tuliaisen. Mutta ei voi viedä. Ei, mutta tarkoitan, Niin, että ois. joo, Niin jollekin, niin, niin. jollekin, kun meet vaikka kylään, niin Joo. syötäisikö sushia. Ja sit. Nämähän ei olekaan ihan ilmaisia. お願いしますありがとうございます Arigatou. Alkaa satamaan. Joo. Ei tarvitse lippiksi. Pitäisikö tuohon saada joku muovi päälle? Ehkä se sen verran kestää. Siis olihan ne muovissa siellä sisällä, No sit. mun mielestä. Minun kellon mukaan 6 ja risaat. 6,7. Joo, ja se sitten on ihan jee. Tossa lukee 7. Mutta tietysti ehkä tommoseen ei kirjoiteta. Eihän siellä laiteta 6,7 Suomessa. 6,7. Katsoppa mikä pato. Joo, Tuohon kun tulee reikä, niin siellä on mökki jää alle. kyllä, sitten kastutaan. Hurjaa. Miettii tälle maanjäristysalueella. No kyllä siinä tietysti, jos ollaan kunnolla niin kuin laskettu, niin sitten se varmaan kestää. Mutta on se silleen hurjaa, että tommosia patoja tehdään niin kuin maahan, jossa on oikein kunnon maanjäristyksiä. Niin... Ja sinne täytyy osata patoa tehdä, koska kyllä toi on jonkun kerran varmaan huojunut. Noin, siellä taitaa alhaalla olla meitin kylä, johon ollaan menossa. Shimakitajamaan tullaan kohta. Tää on kyllä ihan erinäköistä, mitä sitä kartasta katsoi, niin kuin jotenkin ajatteli. Onpahan taas aika hieno paikka. Hyvänen aika. On vain aika makea. Tästähän reuna. Semmonen se. Auringonpaistelu voisi olla kauniimman näköinen. Jaha, tuonneko me mennään? Joo, kyllä se mun mielestä tämä pitäisi olla. On paikka. Sekin ihan söpö paikka. Siinä on se kauppa. Joo, se taisi olla siinä se kauppa. Mennään ensin tonne. Joo. Meillä on... Katsotaan sitten, että... Täällä voi myös kalastaa sitten itse.
Kyllä. Meillä on aika paljon sitä sushia, että... Ja jossakin tässä se pitäisi olla. No varmaan nää. Joo, tältähän ne näyttää. Sinne. Tää näyttää hyvältä tää kahvi. Joo, niin näyttää. Täällä on vaikka mitä. Ai niin, täällä on noita kalastustarvikkeita. Konnichiwa! No niin, perillä ollaan. Täällä tuli joku iltasoitto. Ilmeisesti. En tiedä. Mutta tommonen möksä meillä tuolla ja olisi voinut grillatakin ja siinä on sitten, ei ole grillattavaa meillä, mutta meillä on sushia. Ja sitten sit siellä on tommonen poreamme tuossa ulkona, että saattaa olla, jos sitä käyttäisi tänään, mutta tämmönen pikkumöksä on nyt. Valtavan kaunis pakkaus ja sitten on tommoset, no ettei ole varmaan näitä lehtiä tarkoitus syödä. Eikö? Veikkaan, että ei. No, joo, onko siellä, mitä siellä on? Siellä on noita, mut wasabia, nää ei tyrkkää mukaan. Ei, se soijaa. Sitä on niinku, mitä ilmeisesti riittävästi siellä jo. Ja maut kohdillaan. Ei, jatketaan syömistä, piti sanomaan. No niin, Vesa. Tää on tämmönen paikka, mistä tulee pelkkää kalastusohjelmaa telkkarista. Ihan valtava tylsä paikka. Sitten luultiin, että täällä on sellaisia karkkeja, Niin. mutta ei nää ollut. Meinattiin ostaa sulle matokarkkeja. Joo. Ja niin kuin näitä niin kuin riittää. Joo. Täällä on niitä kalatarroja ja sitten on kaikenlaista. Mä Vesalle viejättää. Kun sille ei ole semmoisia, millä niin saisi jotain. Entä tämmönen tarro? Niin, semmoisella se voisi saada. Tossa olisi niinku semmosia, jos sille veisi tommosia, niin jos saisi isompia kaloja sitten, kun se saa aina niitä pieniä.